Mut siis nää on sit tosi kovia myös. Ei mulla on niin kovia kuin paperisella tähän työmiesmaan. Kun se alkoi. Kautta Gaming Monster nimiä pitää hävet meidän pelitä. Kun ei siis oo mitään aikaa. Mitä haukus voi. Kato nyt sinne mitä täydellinen taklaus. Siitä oli hyvä syöttö. Niin ja sitten siitä tuli tommonen tilanne. Kun ei se saa. No. Kato kasaan toisen syöttöpiste. Erottuu se Aaro Edmissä ihan niin. Eikö jos se on? Se on Aaro Paljakka. Ei. Se on sellainen Aaro Paljakka. Niin onkin. Niin munkin mielestä. Ja Aaro Paljakka on jälkeen. Niin joo. Se on jossain kisoissa juppu. Pelaa siellä. Kihon tiimissä. Oi, kihon. Ei saa pitää harjoitella noita läpi ajoa. Niin. Oliko se tolppa? Oli. Se pitää aina tehdä, että sä et tee semmoista keholla sitä liikettä. Sun pitää vaan käsillä tehdä se peli. Se vetää keholla. No millä mä tein? Mulla menee aina tolppaa. Oi. Oi. Kilpipuolelle ei mene mikään. Ei kyllä mene kunnossa. Mitä? Tämä voisi ottaa periaatteessa tämän videollekin, kun tallennat kato PS. Kuule. Luuletko, että ne olis jo aloittanut nauhoitusta kauan sitten? Häh? No aloitit? Kuka joo. Ai sä, vittu menee lujaa. Mä tein kivan maskin siihen aikaisemmin, näin. Mä otin jäi. No, ei ku Revo. 3,4 sekuntia. Revo alkaa nyt, siis yleensä Revo, se voi niinku perseilee, mut nyt se on ihan tosissaan tän pelin kanssa. Kyllä mä oon ollut tosissaan nyt tässä viime pelit kyllä ihan täysin, paitsi silloin kun ollaan päässyt johonkin johtoasemaan, reilu johtoasemaan, mutta... Ollaan mennyt aika reilus. No ei toi tunnu kyllä jotenkin, nyt ei vaan tunnu siltä. Kyllä mulla on aina. Ai 3-0, oletko me 3-0 johon? Joo. Ollaan. Laukaisuprosentti 50. Paska. Ui vittu mikä ajo siitä maailmaa. Lau. Täällä. Siinä ei taas kello. Se ei paska syö. Ai paska. Paska on tuolla. Ai se ei ollutkaan jäähyn paikka. No en mä ois noussu. Se on 4 minuuttia. No nyt se on. Se on 4 minuuttia, mutta tuosta kun se pelin aamaa. No niin, tulos pelaa jotain. Kato nyt sillä yksi tyy. Oi. Mä taas tein hienoa maskia sinne. No niin. Koitaks. Nää pelaa fyysistä. Meillä on Liteli Esa Joensuun jätkä. Voi paska. Parkele. Onko tässä, kun mä en ole paljon päässyt ajamaan? En ole muuten bokseja vielä käynyt kurkkaamassa, miten siinä lämmin siellä menee. Ootteks ne aika lisäpoja? Eikö niitä kuittas? Joo. Äi jäljellä. Oi! Tuolta! Mä saan työmies. Botti pisti tommoset. Noni! Sitten ne saa paskaa. Olisiko momentumin poikasta? Seuraava maalini aika lisää. Joo. Vähän säällisillä. No niin, Remo. Siis mä olin hyökkäyksessä ja syötin Lindellille ja Lindell menetti kieko. No niin. No niin, aika lisää. Joo, siis toi on just tommonen niinku... Toi on niinku... Ei oo yhtään peliä edistävä syöttö, kun se vaan niinku... Sillai... Tänne pistää vähän myöskin. Valtteri ei siis. Valtteri on paska. Mitä vittu. Niin jos joku se ottaa jäi. Mut kurran kampin käy hyökkäs on vaan apuehra. Vittu juntti. Oli pakko kokeilla. Pura. Hyvä. Kato. Nois pitää kyllä katsomaan heittää. Ui siinä, ei.
Ei se tee. Oisit ihan rauhassa vetänyt rystyllä tosta. Kyllä se on sitä baby ilman babyä, se ainakin. Niin. Tää työmiesyritys. Väärä. Mä oon niin kokkaamassa. Mitäs tosta tänne riittää tai ihan omokuvioituva? Ihan olla toi siinä mukavaa. Tässä Valtteri syö. En mä syö, että mä vedän. En mä nyt oikeesti puolusta. Joo. Mis vitussa sä et syö tää? Miks mä oisin syöttänyt? Ei tos ollu mitään järkeä syöttää. No ei ois. Laitanko mun reaktiotaidetta? 24 vaan. Mä oon syötä. Kärkky. Noni. No kato, jos oisit syöttänyt, ei ois tullut tota maali. No, ei. Jos oisit syöttänyt jo silloin aikaisemmin, niin mä oisin tehnyt siitä maalitia. Olisit meidän momentumi näin jos kiekossa. Turpukin, voisin tehnyt maali, jos se olisi mennyt paitsi, jos mä oisin päässyt snaippaamaan. Vähänkin mä tehnyt maali. Oli se hyvä se pelkeä, kyllä paljon. Varo. Mä sanoin tällä mukaan kiveä. Moi. Moi. Mitä? Moi kai. Perhele. Missä on valmiin? Niin kärkkää tuolla tai muutkaan tekemistä kuin 10 viikkoa aikaa. On vielä yksi ajelu. Noin. Ui saatana. Otin siitä jää. Kaksi työmies jää. Aika tota noin niin... Tiukille kyllä meni jostain 4-0-4-3, näillä oli 2. En muuta sanoa kuin, että jihuu. Syyttäisin kuntilaa. Joo. Mä olin kyllä loistava. Niitä ei saanut mitään aika yhden tuurimaan. Mitä mä sain aika? Silti mä tein 2+2. Ja takkasin 4, mä olin ykköstähti. Niitä ei saanut mitään aikaa. Tätä on mitä mä sain aika. Hei, no loppujen lopuksi taklas kerran. Hei, kattokaa taklauksia. Mulla oli eniten taklauksia. Ei ku 3 tähden taklauksia. Eli eikö oi? Oi. No, mutta mä joudun lähtemään nyt ainakin skypeistä. Tuuks sä pakiksi? Et tuu. Ei siitä oo mitään hyötyä pakkina. Joo. Domino. Se on ihan sama, vaikka Remo olisi hyökkää, niin se on silti se ali. Niin. Näkyi eilen. Me pelattiin Xanteri koko ajan puolustaja ja Remo oli sentteri. Xanteri ja mä hyökättiin koko peliä. Remo oli alhaa. Niin ja jotenkin käsittämättömästi siniteltiin 1-1 jatkoille hulluja äijiä vastaan silleen, että mä puolustin koko pelin siellä. Sä olet vitu hyvä puolustamaan silloin. Niin, mut sit se ratkaisi mun virheeseen. Niin. Käytännössä ehkä 3 kiekon menetystä koko pelissä ja sitten yksi niistä oli ratkaisumaali. Pelataanko me kohta? Pelataan vaan. No niilläkin on. No meilläkin on. Meillä on 4, niin. UHL. Muistaa toi oli toi sitä mitä EA mainosti NHL 11, eli se EA UHL. Joo, niin on. Joo, mäkin muistan. Missä kukaan ei pelannut. Niitä tiedät. Ykkösdivari jatkuu täällä. Piti ottaa talteen jatkoajalle. Meidän kausirekordi on tällä hetkellä ihan epärealistinen 0-4-3. Siis 7 peliä, josta 3 hävitty jatkoilla. Tääkin, mutta miten tässä sitten oikeastaan kävi tässä näin? Maalit, kaikki erät. Niin, tuossa oli kolmannessa erässä. Lopussa tuli aikamoiset tässä näin. Siis... Nää 2 on kyllä hyökkäyksessä aika liberoja. Ensin tosta ja sen jälkeen vielä 4 sekuntia ennen peliajan päättymistä. Siis... Joo. Mutta on tää ykköstivarissa kyllä aika kova taso, että ei tämmöiselläkään suorituksella vielä selkeitä voittoja ole otettu. Eka kausi ykköstivarissa 7 peliä takana ei yhtään
normaali peliaika tappiota. Ja matka ykköstivarissa jatkui 3-1 voitolla seuraavasta. Tääkin siis todella tasainen peli. Nää on tosi tasaisia täällä ykköstivarissa. Ja tää on kyllä hieno tää kolmos tähdistö täällä kyllä. Kerrankin, siis miten minä pääsin siihen yli, vaikka punti minä täysin samat tilastot siinä, mutta siis nämä pelisuoritukset oli kyllä erittäin mielenkiintoisia myöskin täällä, mitä täällä tapahtui tässä pelissä. Alko Lindelin maalilla, ja tämähän nyt oli sitten, mitä tämä nyt sitten olikaan, joo, ihan kuvio siitä, niin minä tulin ja hän veti suoraan syötössä siinä. Ja sitten melkein, no siinä on 5 minuuttia, ei kun se oli kyllä kolmannessa erässä, oli kyllä paljon aikaa jo. Mutta pelin rakentaja lämäsi. Siis pelin rakentaja. Millä piti olla heikkouksena laukaisuvoima ja kaikki mahdollinen, mutta näin kävi. Siinä oli kyllä aika maski tuossa itse asiassa, katsoo tuota sen bottipakki oli tuossa, tää oli siis 3v2 vaan tää peli. Niillä oli semmonen 6-9 siellä, joka kyllä varasti shown ihan täysin koko pelissä, se teki niitten ainoan maalinkin siinä. Ja sitten tää 3-1, tääkin taas Lindell puntilla akselista toimi taas tossa. Ylivoimalla se oli. Ja sitten tää 6-9 niin pääs rikkoa tän nollan tolla. Sen nimi oli kyllä jotain unsympathetic. Oli kyllä siinäkin viisasta toimintaa. Ykkösdivarissa matka jatkuu. Meillä on siis nyt, eikö meillä ole nyt 13 pistettä ja 2 peliä jäljellä, kyllä. Eli 3 pistettä tarvitsisi 2 viimeisestä pelistä, niin ekaa kertaa ykkösdivarissa ekalla kaudella. Ja siitä jos saataisiin divisiona mestaruus, liigamestaruus, niin katsotaan miten käy. Tämä vaatii kaikkien panoksen täysillä tässä. Nonniin, lähdössä viimeiseen. Tommoselta näyttää tuolla tällä hetkellä. Se suppani teki 4-5 voitto, mutta toi ei kyllä kerro ihan koko totuutta. Me kyllä vähän hyydyttiin tossa jotenkin käsittämättömästi, kun pistetään täältä koko pelin maalit. Niin me johettiin jo 5-0, kun kaikki maalit tuli ekassa erässä. Ja nämä kaikki oli kyllä taas niinku sitä itiää. Joo, lähtee siis tämmöisillä. Kyllä tuli tota kommentaaria tossa pelin aikanakin siitä, että mitä tässä niinku siis tossakin. Kyllä tota, tää näitten maalivahti oli kyllä varsinainen seula tässä pelissä. Siitä ohjauksella Lindeli sisään. Ja jatkui siis sitä, näitä vaan tuli näitä maaleja. Minä tietysti vaan kattelin siellä taustalla. Taas naippi. Ja vielä viimeinen. Oliks tääkin? Tää oli myös naippi. Siis tääkin näyttää niin. Tässä vaan meni sinne, mutta maalivahti ei osannut tehdä yhtään mitään siinä. Sitten tuli kyllä niitten suppani tuli kyllä sieltä. Noin, one-timeri siitä. Sen jälkeen toinen suppan uudestaan one-timeri. Sitten joku lihikoinen pääsi läpi ja vaan veti. Tästä, siis kun näitä maaleja tuli, toi tuli jo ekassa erässä ihan eka erä loppuun. Toinen, niin sitten nää loput tuli kolmannessa erässä, toinen erä oli maaliton. Ihan tähän niinku loppuun vielä. Suppani viimeisteli hattutempu 17 sekuntien loppuun. Tää oli kyllä siis ihan kipsi jäätyminen tässä. Pääs vaan, siis ei noin voi käydä. Mutta näin. Ois siis yksi peli tässä. Katsotaan miten tulee käymään. 15 pinnaa, yksi peli jäljellä. Kyllä se ainakin lähelle päästiin, jos ei mitään. Saints of Sweden. Joo. Musta tuntuu, että mulla alkaa raitti tuntuu paremmalta kuin te. Remo. No mitä? Paina. Aa. Yksi sekunti jäi sinne tai kaikki peliin. Libero pakki. Siis mäkään pysty mun pakko pelata hyvää hyvää ryhdyä. Et mä en pelaa hyvää ryhdyä, mä pelaan tämmöis paskaa sen. Noni, siitä niin.
Lindeli ekaa hyökkäykseen. Ei tässä saa silti ottaa liikaa paineita oikeasti. Sitä alkaa mennä yli yrittäneet. Mä en tiedä, kun mun piti syöttää, mutta sit mä en tiedä, mitkä pelit on ylös. Koita Santeri pelaa vaan kunnon aalivaa. Joo, joo, joo. Aika on kun Remo tulee. Tyhjittö tölöi ruumamies. Ajattelin jatkoaika tässä pelissä. Aika. Joo. Ei jumalauta. Ei tää oo yleistä pointti jumalauta. On. Ota se! Toinen auto pannaa. Mene Esa, mene! Paska, mä olin lähellä. No. Vittu, kun sä menit sisään. Tää tiedä, miten sä liukut sitten. Mulla oli jo paskahaju suussa. Oi. Oi. Mitä sä teet? Mikä pesis pelaaja tuokin on saatana. Okei, sinniteltiin eka erä. No ei, nää on ihan homoja. Onko nää väittelyt näilläkin, jos samaa tilanne ei sitten tässä olisi vasta. Tää on niin hyvin elomaa. Voi. Hieno. Periaatteessa oli kyllä vähän. No niin nyt. Ei mikään helvetin partteri. No. Voi jumala. Ei älä vaan tappele. No niin. Toi seuraavalla kerralla vähän paremmin. Kuumottaako poikia? Kuumottaa. Se oli jo toinen ja 0-0. Joukkueet meni D+. Täällä kopissa joku paikka, missä voi purkaa paineita. Riittää meidän periaatteessa. Joo, ei nyt. Ai niin, ei. Eiku nyt. Se on kuitenkin viimeisen sekunnin paska. Niin on. Ui ui paskamaali. Ei. Tuli vähän niinku yökkäykseen. Pane. Muistaa kun Matti se oli siinä pudotuspeleissä silloin. Siinä eliittikapissa se oli vaan se vikanpilin loppuhetki silleen koko ajan. Paska pitää enää. Ei! Oli kyllä tuloillaan paska maali. Nyt! Ei me. Baby, my baby. No, ei jumala! Koitat syöttää. No, hienet jo vasta sitä, jos mä nyt tein. Ei. Kymmenen sekuntia, sadasosa. Rendaus complete. Joo, kuului. Ei oo totta. Aika lisä. En tiedä. Otetaan. Otetaan. Tolppaan päästi. Voi jumala. Voi jumala. Ei oo totta. Tämmös ei jumala. Thank you.
kello on 4.20. 5 minuuttia edellä tuo PS4 kello.